Arvaatteko mitä? Minulla on teille ilouutisia. Tai niille, jotka osaavat polttaa mitä? Ai niin! Kauhutarinoita takametsästä on nyt saatavilla DVD:llä ja vieläpä ilmaiseksi. Ja se on aika paska DVD, ei sillä oikeastaan mitään ekstraa, mutta kuitenkin se voitte ladata koko Kauhutarinoita takametsästä DVD:lle ilmaiseksi alla olevasta linkistä. Niin, siis ajatelkaa, 28 paskaa videota tungettu yhdelle DVD:lle! Perseestä minä tiedän, mutta silti se kannattaa ladata. Siis hyi helvetti, toi saitti näyttää ihan rumalta. Hyi helvetti.